som un emperador. Jo seria tu com super espai com és tu vol viure. Jo seria com Mr. Willy Soy. Kuka se oli? Tuntematon numeron nimi Mr. Donny. Annan olla mun muistaan pitäki. Oliko se äi josta kadut puhuttiin? Kuu pelkkää hyvä pelki huuhpuheita. Tarinoita legendaarisia useita. Kävellen kadun eteenpäin kun joku äijä tuijottaa. Mieti kuka toi joka mua jo morjestaa. Josta tyhjäst kirkas valot muut sokaisee. Syvä ääni mulle arvotukset tokaisee. Tölle torin pari sata metri alka kuumenee. Kissekset ja lounan se ämpärit suurenee. Vai harvat löytää oikein osoitte. Eka ämpäri jälkeen sulle maailman valkenee. Soita alkoille ja kerro mitä tapahtunut on. Kuka on Mr. Donny ja mitä nää ämpäri on? Agenda tän illan on, missä mun ämpärit on. Jos sä tiedät kuka on sun pöydäs paikka on. Istu vaan viereen. Jos sä tiedät kuka on Mr. Donny. Noni. Ai Mr. Donny, kuulinko oikein vai sanoitko Töölön tori? Mielenkiintoista tarinaa itekin selpäin kuulu. Mut kaikki sitä pölinää vaan tarinoiniks luulu. Näihin pelkiin luulo puheisiin ei vaan luotelta. Venna kysy Mikolta tuon tuotannon puolelta. Hei pojat, homman nimi hän on tää. Kyseessä on herra jonka vaisarva tietää. Olin kysymässä lisää mut puhelu oli katkenut. Mysteri ei ollut vielä lähellekään ratkennut. Soiti Aallulle sanoi hoidetaan tää heti. Johtolangat meidät kohti Töölön Lahteen veti. Vastas oli Töölös mutta etu vai taka. Mietittiin Aallun kanssa hetki naama vakavana pää kolmantena jalkana länteen kohti säntäsi. Taisi vihdoin tajuta et mitä on ne ämpärit. Agenda tän illan on, missä mun ämpärit on. Jos sä tiedät kuka on sun pöydäs paikka on. Istu vaan viereen. Jos sä tiedät kuka on Mr. Don. Hetken aika pyöritti pitkin ruudun veri edes ja takas kortteleita ympäri. Ja mä ymmärsin, että kohta olla määrä päässä ja se molemma meidät yllätti. Legendat jätti jäljet tähän. Saati kuulla, että Jarekin tietää tämä jävä. Ja ennen kuin huomattiin, siinä hän nyt on punaisen valon loistessa Mr. Don. Onko tämä se mies, jota tuli etsiin? Sano mies, josta jengi tarinoita keksi. Hän ei sanonut mitään, oli vaan vaiti meidän saapumisestaan. Tietää hän taisi. Nyt meille selvää, vihdoinkin on tää kaikki sisään tulle. Sämpäreillä hän meidät siunaisi. Kangas sohvat ja punaiset seinät. Me ei valittu häntä, hän valitsi meidät. Agenda tän illan on, missä mun ämpärit on. Jos sä tiedät kuka on sun pöydäs paikka on. Istu vaan viereen. Jos sä tiedät kuka on Mr. Don. Legendat jätti jäljet tähän. Saatiin kuulla, että Jarekin työtä tätä jäävä. Ja ennen kuin huomattiin, siinä hänet on. Se on Mr. Don.